Minä olen Fysiopalveluista Jaakkolan Miia. Tarjoan monipuolisia kehonhoidon ja kuntoutuksen palveluita Kemijärvellä. Kattaviin palveluihin kuuluu fysioterapia, lymfaterapia ja urheiluvieronta sekä ryhmämuotoisena faskia, metodi- ja kuntosaliharjoittelu uudella kuntosalilla. Voit tulla palveluideni pariin ennaltaehkäisemään vaivoja tai kuntouttamaan tällä hetkellä toimintakykyäsi heikentäviä ongelmia, kuten alarajaongelmia, selkäkipuja tai niskahartiavaivoja. Toimipisteeni sijaitsee Vapauden kadulla ja tilat ovat esteettömät. Palveluideni pariin voit tulla itse maksavana, Kelan, Labhan tai vakuutusyhtiöiden maksusitoumuksella, tai voit maksaa hoitosi myös erilaisilla hyvinvointieduilla liittyen hierontaan ja liikkumiseen, kuten e-passilla, Edenredillä ja Smarttumilla. Kuntosaliani voivat hyödyntää myös omaehtoisesta liikkumisesta kiinnostuneet asiakkaat. Harjoittelun voit aloittaa itsenäisesti tai tulemalla mukaan ohjattuihin ja yhteistreeneihin, jotka toteutuvat tiistaisin ja perjantaisin. Lisätiedot osoitteessa www.fysiopalvelut.fi. Tervetuloa hyvinhoitoihin!